Tänään mä oon yötä kiinni täysin tuntemattomassa ihmisessä, koska hän pyysi mua. Ja ennen kuin me mennään hänen kotiin, hänen sänkyyn, niin meidän täytyy tehdä läjärutiineja, jotka auttaa meitä selvittää, onko meistä ystäviksi vai ei. Mitä sun rutiini oikein kuuluu? No mä teen töitä, ruokaa, treenata, käydä kalassa. Mä en oo ikinä kalastanut. No niin kohta oot. Onks tosissaan? Ja niin me lähdettiin kalaan. Ja jo ekalla heitolla. Hei, mulla oli kala. Se on vaan se yksi heitto, jolla tulee se kala. Ja niin me heitettiin. Ja heitettiin. Kunnes ollaan oltu tunti täällä ilman tuoksea. Mutta sitten Hei, ei. Tuolla on jotain, joo. Tapahtui jotain odottamatonta. Onks tää se saalis? Okei, mitä seuraavaksi? Mä tässä just mietin, että mä tykkään urheilla, että tässä vois heittää vielä jonkun lenkin, kun tehdään ruokaa. Mennään sitten. Hei, ota. Olen kiitos. Niin. 1 kilometri. Pitää vähän miettiä, että miten näitä askelia ottaa. Milloin sä oot viimeksi käynyt lenkillä? Viimeksi alasteella. Hei, mitä? Älä juokse. Mitä älä juokse? Pakko pitää tauko. Siis tauko? Pakko pitää tauko. Mun rutiini piti noudattaa. Kilsaa vissiin liikaa. Mennään tän loppuun yössä. Hyvä. Ei tässä oo paljon enää. Nyt vaan juosta. Pieni tauko. Ei läpi. Kyllä tässä alkaa nälkä tulee, oli sanomassa. 20 metriä. Hei. Kilsaa! Se oli ensimmäinen hieno suoritus tänään, kun kalaakaan ei tullut. Mennään syömään. Varsa ehdottomasti on 1, 2. Me ehkä epäonnistuttiin saamaan kalaa. Me koitan vielä aamulla uudestaan, mutta me ei tulla epäonnistuu tekemään 5 tähden illallista. Meidän pitää jonkinlainen pihvi muotoilla. Pitäisikö ottaa tommonen lautto tosta? Ei ota sitä. Miksi? Se on likainen varmaan. Käsien pesu. Niin sä tulet tosiaan mukaan. Yes. Tää on perus. Elikkä nyt muotoillaan noista jauhelihoista. Eikö se tullut selväksi? Kuuluuko tää ottaa tälleen? Onks toi sun näkemys pihvistä? Se pitää rullata aika, että massa pysyy. Onks meillä kaulinta? Ei. Missä talossa ei oo kaulinta? Mun talossa. Haaste on osoittautunut yllättävän haastava. Jollain puolessa välissä vielä tätä kahliutumista ja haluan päästä tästä pois. Mä en tiedä miten tuo yö tulee menemään, kun tommonen kaveri on siinä vieressä. Ei oo vielä kuuma. Onko se varma? Levitellään se sinne. Ei vittu, mä just muistin, että jauhelihaa ei tarvii rasvaa. No, nyt sä vasta muistat. Se on aika paljon sitä. Mutta tästä tulee pihvi. Tää näyttää ihan brutaalille. Mä en koskaan söisi tätä. Kuutes. Pizza laitettiin uuniin ja sitten aletaan katsoa vielä peliä. Kiinni. Toisessamme edelleen. Koko ajan joudutaan olla silleen metrin päässä toistamme, että... Kyllä tää alkaa niinku, tai on jo alkanut. Niin, miksei me vaan tavattu normaalisti? Se on liemästi. No, mä luulin, että se on se plääni, mut... Peli loppu ja nyt väsyttää. Monta tuntia mulla on oltu kiinni toisessa? No, just joku 12. Onks sulla hammasharjaa mukana? Ei. No, onko kiva? No, siihen olisi tarkoitus mennä nukkumaan, että saa nähdä minkälainen yö on tiedossa. Vähän kyllä pelottaa. Onko niin? Tää on hyvä. Ja harvalta se näyttää, mutta sitten kun on tää ketju, nähtäväksi jää. Ei saata kun testata. Mitä veikkaat, kuinka hyvä työ on tulee asteikolla 1-10? 0. Sinä laitat kyllä tuon hupparin päälle siksi aikaa kun nukutaan. No en varmaan laita. Tuntuu niin väärältä. No, ei tätä paitaa saa niinku pois. Siis mietitpä sitä, että me tavattiin tänään eka kertaa kello 12 ja puoli tuntia myöhemmin ja nukutaan tässä. Aika sairasta. No, aikaisemminkin sanoin, että ei ehkä paras tapa tutustua, mutta ehkä no siis parhaimmassa tapauksessa on tehokkain. Meidän ei mitään isoa riitaa vielä tullut. Ei oo vielä tullut, mutta saa nähdä tuleeko yön aikana. Voisi voidaan Tyyneen tätä. Nähdään toivottavasti aamulla. Kello on joku 3. Just heräsin ja mun on pakko käydä kusella, mutta pakko herättäis. Sisu, ei mitään toivoa, että kaveri heräisi. Sisu. Mun pitää käydä kusella. En mä voi mennä ilman sua. Mun on pakko tulla mukaan. Toki vessa on ulkopuolelle. Ylös sit. Mä en nukku joku tunne. Kyllä tässä on kuule tullut parikin tuntia. Milloin tää loppuu? The next day. Kahvi maistuu. Tänne juo kahvia. Se olisi sitten viimeinen tehtävä suoritettavaksi, joka eilen jo aikaisin aloitettiin. No mieluummin kuolee, kun on nappaamatta kalaa tänään. No niin, saavutaan spotterille.
Nyt tää ei koskaan. Toivon. Ei tässä muu auta oikeastaan. Hei kato. Missä? Mitä vittua? Siinä on kala. Joo. Onks toi tarpeeksi oikein kokonaan? Ei herra jumala. Ei, mut pienen voiton jälkeen tulee iso voitto. Kuultiin jossain tuolla kala, mutta voiko sitä uskoa? Onko se tuolla puussa? Jos ei tuu kalaa, niin sit ei tuu kalaa. Mä olisin maailman iloisin mies, Jos me nyt saatais kalaa, tais ohi. Tais ohi tää. Ei, ne lähtee. Niin kuin äänestä ehkä kuulette. Ollaan todella pois. Ei hyvältä näytä. Kumpikaan ei puhu mitään. Ollaan tosissaan. Hei, nyt on kala. Onko? Nyt on kala. Please. Nyt mulla on kala. Ota se, saa se, nappaa se. Mulla on kala. Mulla on legit kala. Okei. Vittu, mulla on kala. Mulla on ahven täällä. Tuleeko se? Tulee. Nosta se, please. Mulla on ahven täällä. Juho. Se on. Juho. Ei oo totta! Ei oo totta! Mitä? Ei oo vittu, ei oo totta. Juho. Mitä vittu? Oh my god. Siis ei oo totta oikeesti. Siis jatka. Me voidaan ottaa nää pois. Mä otan sen irti. Tossaakin. Tää on kala ystävyydellä. Oi. Let's go! Yes! Mitä teet? Ollaanko me nyt niinku ystäviä? Ei.